Hyvää iltaa. Tämä striimi on, tai e-striimi, tämä on video. Hyvin alkaa. Tämä video on erikoinen kokoelma. Ennalta nauhoitettua, tallennettua osaa striimiarkistoa ja jälleen ennalta tallennettua osaa. Mä alun perin striimasin tätä sellaisen yllätysstriiminä itsellekin vähän yllättynyt. Ei mä voin striimata. En on, mutta sitten tää kone, millä mä lennän, niin tämä ei ollut yhteen sopiva mun näyttöajureiden kanssa. Ja aiheutti, että se kaatuili koko ajan ja sitten se striimi vähän niin kuin lähti harhailemaan ja haahuilemaan sinne tänne. Muun muassa livenä päivitin mun näyttöajurit, joka ei ole niin kauhean hyvä idea striimin laadun ja jatkuvuuden kannalta. Ja ajattelin, että en mä mitään lentoa saa aikaan, mutta sainkin lennon aikaan. Joten kun olen tämän selittänyt, niin siirrytään siihen vaiheeseen tai osaan sitä striimiä, jossa kuvanlaatu on vähän heikompi, mutta muuten pitäisi toimia ihan ok. Ja se osa on semmoinen, missä mikä on siitä kohtaa, kun tämä homma yllättäen lähtikin toimimaan. Se lähtee vähän keskeltä, joten älkää ihmetelkö sitä. Ja sitten mä jouduin jättämään sen vähän kesken. Ja loppuosa lentoa, myös laskeutuminen, on sitten uudestaan ennalta tallennettua osaa. Ja tämä lentokone, tämä lentokone on tosiaan tämmöinen, tämä näyttää vähän sarjakuvamaiselta, koska tämä ei panosta grafiikkaan, vaan järjestelmämallinnukseen, niin on, vaikka sitä ei ikinä arvaisi, kun katsoo tätä paneelia, niin tämä on ehkä edistynein Airbus-mallinnus, mitä on tarjolla Explainissä tähän mennessä. Ja sen huomasi, kun tätä lensi, että tosiaan tässä on nämä 2D-paneelit ja vähän sarjakuvamaisen näköiset sydämit muutenkin pitkälti sen takia, että tämä ei välitä niinkään graafisista sen takia, että suurin osa, jotka tätä käyttää, ja tätä käytetään ihan ammattiyhteyksissäkin, niin niillä on joku rakennettu simulaattori, joko liikkuva simulaattori tai sitten vaan semmoinen, että paneelit on fyysisiä. Niin sen takia suurin osa, jotka käyttää tätä todella vakavasti, niin ei tarvitse mitään graafista, vaan sitten se näyttää tältä, tämä maisema eteenpäin. Niin sen takia tosiaan älkää hämääntykö tästä. Tämä paneeli näyttää, ja mä tulin huomaamaan, että kyllä, hyvin monella tavalla tätä on vähän. Tämä on temperamenttinen kone, tätä täytyy huomattavasti hellemmällä kädellä käsitellä kuin muita koneita, mutta sen järjestelmän mallinnuksen kyllä huomaa sitten siinä, että sitten kun se kone on konfattu oikein ja se lähtee, niin se lentää kuin juna. Eli ei ollenkaan, paitsi että lentää. Se on todella miellyttävä kone, mutta tosiaan tämmöinen ennakkoselitys, jos siirrytään nyt siihen live-osuuteen. Ja se tosiaan sitten jatkuu tallennetulla pätkällä, joten älkää hermostu siitä, jos kuvan laatu on hetken aikaa hieman heikompi. Koneena 320 lennetään lyhyt matka henkien sisällä, ja tämä on tosi sarjakuvamainen tämä paneeli, mutta tämä järjestelmämallinnus, tätä pidetään yhtenä realistisin, ellei peräti realistisimpana, tämä Explainista löytyy. Takia edelleen lennetään ja käytetään, vaikka periaatteessa se on aika siinä mielessä vanhentunut, että tässä silmäkarkki ei todellakaan ole ihmeellistä. Lähinnä sarjakuvamaa. Ei 340 000.
Kun ollaanpas sääti. Tää tosiaan saattaa 3-4. Tässä on ollut epäyhteen. Tämä on vastapäivitetty. Philadelphia INTL International. Explain 1600 Zulu weather. Wind 090 at 5. Visibility more than 10. 3-3. Sky conditions 10,000 few, 20,000 few, 28,000 broken. Temperature 18. Dew point 13. Altimeter 3002. Arriving. Joo. Mä en ole saanut vaihdettua vieläkään Windows 10 siirtymisen jälkeen robotti ja robot womaniksi. I want my robot woman back. Do you want? Missä kohtaa tää on aikaisemmin kaatunut? Ollaanko me päästy pidemmälle kuin aikaisemmin? Varma. Minun koneessani ei. Piste ei. Poltella. Katsotaas. Long. Navbaroref discrepancy. No. Yes. Mä sanoin, että sun Disney järjestelmä. Listista. Yhdeksän muistan näin jostain syystä vieläkin. Laitetaan ovet kiinni. Hyvä. Close them doors, please. How do you close them doors? Wow! Okay. Älä huua! Yes, yes. Okay. Sit katsotaan, että oliks meidän... Hit balance. Sitä, miltä on joskus mennä vuosina ohjelmoin tarkistettu. Eikö ihan tää ole sinne? Eksä. Hyvä. Ei vielä kaatunut. Katsotaan, jos me päästäisiin vaikka lentoon. Ei minun, mutta on tunti myöhässä aikataulusta, että saattaa olla, että mä en ehdi
Entää tätä. Olisiko me valmiit backkäämään ja starttaamaan? Push backi äkkiä, joskin ovia auki eikä mitään hajua mitään. Laitetaan täällä. Direktori. Käsittääkseni äänetkään tässä ei ole kauhean mainittavia, mutta tosiaan pointtina on järjestelmämalli, ja tässä niin lähellä aitoa. Siinä on siinä Flight Factorin 350, se on tää sama. Ah, ne meni automaattisesti kiinni. I get it. No. Okei. Okay. Pushbackia. Yeah. Sorry, no push cards here at this ramp. No push card. Se on ärsyttävää, koska väkätä, mutta sen täytyy tehdä tää sitten hyvin vanhanaikaisesti reverse-rasteilla, mitä siis oikeassakin elämässä keissä on tehty vielä jokin aika sitten. Siitä jostakin ajasta on kyllä aika kauan, mutta jumalisti, sehän käynnistyy. Mä oon aidosti häkeltynyt, että mä oikeesti saan tän funkkaa. Täskään ei oo tätä, mikä on siinä Car Design -parit. Kakkonen. Kakkonen go. Start ykkönen.
saattaa olla, että mä editoin ton alkusekoilun pois tästä. Ainakin jos tässä nyt tulee semmoinen lento, joka on oikeasti lennettävissä. Toinen käynnistyy. Se saa tulla ja pois. Tavaa. Ainakin pohan näkee kaikki instrumentit selkeästi. Reverseri päälle. Tää tosiaan tuntuu aika koomiselta, koska ei tällä tavalla oikeesti ole asioita edes saanut tehdä pitkään aikaan. Epäasiallinen pushback. Joo! Ulkoutapäin toi malli näyttää... Minä sen sanoin, näyttää ihan hyvältä, mutta en mä tiedä, ehkä siinä... Airbreakit päällä. Okei. Okay. En mä tiennyt, että tää kone... Oikin saattaa kyllä olla... realistista, että jos... väkistä ihan tolla tavalla... Tai... jarruttaa noin kovasti, niin saattaa. Ei mennyt nyt ihan niinku römsöössä, mutta ei se mitään. Käsittääkseni meidän takseilu on suoraan ja oikealle. Liikkeelle. Kerrotaan. Cabin check. Miten mä checkaan cabinin? Check of config test. Normal. Valoja ei ole vielä. Speed dash dash dot. Heading dash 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 dot. Oh. $34,000 dot ja sitten VS on vai olisiko se VS on dot dash. En tiedä niin tarkkaan. Ups, okei, okay. Eli tätä ei
tämä ei käännelläkään ihan miten sattuu. Tässä tullaan taas siihen, että tämä tosiaan, vaikka tämä näyttää sarjakuvamaiselta, järjestelmät on realistiset. Ilmeisesti se oli sitten joku... ...juuri juttu. Ah! Ainiota. On ilmassa leijuvaa... ...kuohoa. Realismi. That's the... Joo, että tätä operoi realistisesti, niin luin tuossa justiinsa, että täytyisi oikeasti luin justiinsa viestejä lähteä. Joo. Katsotaan mitä. Viski. Wait, miss. Wait a second. Stop. Okei, me ollaan maan sisässä. Ei se mitään, mutta missä on meidän kiitorata? Ah, tossa. Tämän mukaan siitä ei saisi takseellaan. Voidaan, koska me ollaan maan sisässä. Ugaa hilpeästi kyllä tämän. Vielä kynnetään asfalttia kirjaimellisesti. Tää joskus on, kun ei en sopi tähän maisemia. Joo, perhana. Lähdetään nyt kuitenkin liikkeelle, niin saadaan edes sen verran. Valmiit lähteen. X.
Tää tekee taas tänne, että tää piirtää huonompaa tekstuuria jostain sellaisen tekstuurin päälle. T1. Rotate. Rotate. Ups, väärä. Käsin. Tämä vaikuttaa kyllä mukavan jämäkältä koneelta lentää. Tämän ihme, että käsillä edellä. Web director. Jämä! Mikä kuin mikä? Nyt on fly-by-wire. Ennetty asiallisesti. Asetat tämän koneen tiettyyn asentoon, niin sehän menee sitten. Okei, nyt mä ymmärrän, minkä takia jengi tykkää lentää edelleen tätä konetta, vaikka tässä grafiikat onkin sarjakuvamaisen vanhentuneet. Ups. Rust. Okei, eli after takeoff checklist taitaa sulla. Auto. Eli gear up, flaps retracted, spoilers, auto brake off, fix it. Takeoff checklist complete.
aika jämäkässä kulmassa noustaan. Mut joo, näytti saijuurien päivitys, orjas. Ei no taas unohdin painaa prona. Toi ei toi. Eli jo nopeus ja polttoaine. Ja onko? Ai. No. Okei, nyt mä vähän niin kuin yllättäen, mä luulin, että ei kyllä mitään saumaa, että me oltais oikeesti tämän vaiheessa matkalla, mutta näyttää siltä, että me voidaan mennä, ja mä sain justiin sen vähän niin kuin viestiä, että mun ei tarvitsisi jäädä jättää kesken, mutta katsotaan kysyä varmaan. Painavat kauppakassit ilmeisesti. Idasta. Tässä muuta kuin asetutaan nyt ainakin toistaiseksi. Odotan vielä vahvistusta, että tietysti sinä olet ihan kovaa. Pidankin. Viime aikoina ei ole ollut kauhean sujuvaa tämä lentäminen, mutta
Non troppo. Mietin jo senttiä, koska tämmöisissä lyhyissä loikkauksissa laskeutumisvaihe alkaa yllättävän nopeasti, mutta itse asiassa sillä aikaa voi. Kolmo. Tuossa on. Kaksi speed, okei. Okay. Taisi mennä semmoista. Ups. Oh. Kauheeta sekoa. Noin. Axel 8. En mä tiennyt, että arvus näin. Sitten uusin. Kauhea. Kauhea kaasuvaihde päälle. Pitää katsoa, että kun päästään 6 välille, niin tää on meille sentin, koska jos ei ole, niin sit sitä täytyy ruveta miettimään tosi hyvissä ajoin, koska se on hankalaa. Mutta joo, mä oon vähän hämmentynyt, koska mä ehdin jo luovuttaa ajatuksen sille, että ei tässä mihinkään lentoon päästä ainakaan kunnolla. Mä olisin leikkinyt sillä oletuskoneella sitten viimin seuraajien iloksi, mutta mun täytyykin lentää ihan oikeasti. Mikä siinä? Ensimmäistä ei ole kaksi, se tuo vaan pilviä, mutta tohon tuntuu jotain. Tollanen screenshot YouTubea varten. Tosiaan 3D-paneelia tässä ei ole ollenkaan, ja jengi ihmetteleekin siellä foorumilla, miksi kukaan lentää vielä tällaista konetta, kun ei sinua 3D-paneelia. No sen takia, että tässä on järjestelmät mallinnettu ihan mielettömän tarkalla todilla. Juu, 4000. Kuuntelin podcastin, missä käytiin noita Airbusin ja hätäkki. Jos menettää paineistuksen, niin hätä laskeutumis, mutta siis hätä alemmas tulo.
Näkyvyys ulos tässä on vähän huono. Ja tosiaan tää 3D-paneeli on tällainen. Täällä ei toimi mikään. Tarkoituksellista siis. Tätä tosiaan, tätä mallinnusta käytetään koulutustarkoituksiinkin. On kaupallisesti, niin sen takia tässä ei ole myöskään panostettu pahemmin tähän paneelin näyttävyyteen, koska tietysti jos sitten joku ihan oikeasti käyttää tätä, niin niillä on sitten rakennettu toi. On rakennettu ohjaamo, mikä tarkoittaa sitä, että niiden etunäkymä on tällainen. Mutta koska meillä ei ole rakennettua ohjaamo on niin siistiä kuin se olisikin, mutta toisaalta ei nyt ehkä kuitenkaan minulle niin tarpeellista, niin sitten tällaista. Niin, että jo liverin jälkeen meidän täytyy katsoa. On pisteen. Toi taitaa olla meidän top of this. Piilota. Nekin on vielä. Ensin kiivetään lentopinnalle ja huolla sitten. Askel. Okei, eli kompromissi. Mä joudun poistumaan hetkeksi aikaa. Mä pistän sitten jotain ääniviihdettä teille siksi aikaa. 15 minuutin päästä mun kumppani tulee painavien kauppakassien kanssa. Lähiratikkapysäkille mä menen auttamaan kauppakassien kantamisessa ja sillä aikaa olen poissa tästä, mutta palaan sitten kissa-ajoin takaisin. Loistava kompromissi. Saattaa olla, että me leikkaan nuo alkusekoilut pois tosta YouTube-arkistosta, mut kattoo, niin eipä se toisaalta viivästynyt kauhean kauan, kun sit ohitin konfeja ja muita, niin loppujen lopuksi me lähti aika siihen aikaan, kun perin
Ja sitten toimeen Top of Time, jotka, koska mä tosiaan otin latasin valmiin flight plan. Sinne. Tuossa muodossa. Mikä sinne on? Se on ihan näppärää, että okei. Fair enough. 18.45 olisi meidän top of. Sen kello on nyt 8. Sentin, joten oikein hyvin. Oppokas. Ollaan top of time. Jossain vaiheessa meidän kone ilmeisesti ottaa, tai ehkä tulee ottamaan hysteerisen kurtiin, koska mä laitoin sen. Laitoin nopeuden aika. Peeks, mutta katsotaan, mä luultavasti sen hetken aikaa olla siinä ihan vaan katsoaksen toimii ja sitten autan sen. Siinä on riskinsä, siinä on yleensä syy, minkä takia annetaan lentotietokoneen todeta nämä tämmöiset. Topo. Vauhti. Tätä on kyllä se on. Hiljalleen, mutta kuitenkin. Jos voi pistää jotenkin vähän. Tätä on. Can't I go back? Hello. Autistu. Passando. Ei, kyllä mä taidan sittenkin joutua jättämään kesken, mikä on sinänsä inhottavaa. Tai sit mä teenkin sillä lailla. Joo, mä teen. Joo, mä tiedän mitä mä teemme. Joudun käyttää liven kesken. Mutta YouTubeen tulee kokonainen verran. Tästä tulee hyvin jännittävä
Eka sikiö kai. Tällaista se joskus on. Jos olisi kauheasti live-katsojia, niin sit mä en haluaisi jättää kesken, mutta koska tämä näyttää olevan, niin se ei ole niin. No gutia. Mä en sinä sitä yhtäkään. Nyt ei ole edes sitä yhtä. Joten joo. Joo. Live-osuus päättyy tähän, mutta lento jatkuu jälkilähetyksenä myöhemmin. Erikoisia ratkaisuja, mutta tällaista elämää. Kiitos niille, jotka seurasivat livenä, ja ne, jotka katsoo jälkilähetyksenä, niin tämä jatkuu välittömästi. Hyvää jälleen näkemistä, joskin teille se oli välitön. Minulla se oli tämmöinen yllättävä äsähdys. Mä olin itse asiassa jotain tunnin verran poissa tästä. Tai ehkä vähän pidempään. Ei se mitään. Se huono puoli on, että nyt mun pitää ihan oikeesti keksiä se, mitä mä aion sanoa. Sen sijaan, että mä voisin luottaa siihen, että joku live-katsoja heittää jotain. Mutta itse asiassa mulla oli tuolla aikaisempien videoiden kommenteissa oli juttuja, joita voin katsella. Mä tiputin äsken mun puhelimen lattialle ja siitä len sakku. Takakansi. Sakku. Käynnistely. Optimaalinen. Niin mä voin pykälä, mut itse asiassa. Itse asiassa fiilistelin tuossa poissa ollessa niin sitä, että on kauhean miellyttävä kone lentää. Ja siis 2D-paneelit on vähän nikkeitä, kyllä. Mutta sitten taas toisaalta siinäkin on puolensa, että toisaalta tykkään tästä, mitä ei aikaisemmin niin ollut. Tai tässä välissä, kun on 3D-paneeleilla. Verrattuna siihen, kun aikaisemmin taas lensi aina 2D-paneeleilla, koska ne kaikki pääasiassa oli sitä, niin tässä kyllä näkee ihan eri tavalla ja miellyttävästi ihan kaiken. Kysyn. Näin paljon mä panostan. Järjittävää, kun mobiili-YouTubessa, siis muuten tykkään mobiili-YouTubesta, mutta olisi kiva, jos täällä olisi tällaista manageroin. On desktopissa. Joo. Ai niin, mut mähän on tietokoneella ja tää on moderni simulaattori, niin mä voin alt-tabata. Eli. Mikä muista. Oli pieni pätkä sun ilmo. Boarding on menossa. Kommentteja. Oh.
Otetaan 79 Petroskoi-peliä on toivottu, joo. Oli outoa, että viikko sitten sanottiin, että jos joskus lähdet jonnekin lennolle ja sulla on vielä tää kanava käytös, niin lento kautta lentokone view kautta lentovideo olisi hyvä. Niin se varmaan meinaa, että jos mä lähden niin kun oikean lentokoneen kyytiin jollekin lentoreissu, herra jästä, semmosia. Inesal 34 kommentoi tuohon videoon, missä tietokone oli pikki, että että viihdettä saa. Sitten mut kysyttiin, että voisinko mä lentää ATR 72 koneella lennon, mutta mä en voi, mulla ei ole kunnollista ATR 72 lennosta. Mä en tiedä, onko ATR 72. Onko siitä mitään hyvää? Jotain. Eiku tää onkin... Tiedä. Miksi toi? Mä en jotenkin propellikoneella. Vai jotenkin saa intoa irti propellikoneen. Hyviä koneet ja niiden operointi on ihan oma mielenkiintoinen haaste. Mä jotenkin en niitä painen mikroita ja muita. Jetit on kauhean selkeä. Se moottori on päällä tai se ei ole päällä, se käyttää polttoa. Se ei käytä polttoa. Joo, ei tosiaan ATR:ää nyt tähän hätään, vaikka mä oon joskus miettinyt, että joku... Kyllähän niitä on niitä lyhyen matkan propellikoneita ihan hyviäkin. Tai jotenkin. Sitten mä oon niitä pikkujettejä. Patrik Kojanen kysyy, mun lentokone otti elon... videosta, lentotietokoneohjelmointivideosta, että mitenkäs noi järässät. Eli ne olennaiset. Ja mä en puhunut nyt erikseen järässistä. Mä en itse asiassa tunne niitä niin tarkkaan. On, että ne täytyy lainata ensin. Mutta mä en tiedä niiden toimintaperiaatteita sen toimintaperiaatteita. Ja sitten jos taas mä rupesin selvittämään siitä, niin se on ihan video sitten. Puhun niiden operoinnista tarkemmin. Ja Otto Suhonen kysyi, että miksi sen lentäisi Vatsimissa, mikä on... Mä oon siis tosiaan... Mä oon jonossa Vatsin koulutuksen. Olisi virtuaalinen lennonohjaaja, mutta mä en oo erityisen kiinnostunut lentämään amatöörin lennon johdolla sen takia, koska se on, siinä on niin paljon sellaista sekoilua, jota mä en jaksaisi silloin, kun mä lennän. Mä voin itse osallistua siihen sekoiluun siinä vaiheessa, kun tai semmoisessa vaiheessa, kun että mä oon itse niin kuin ohjaajana, mutta silloin kun mä lennän, niin mä haluan lentää. Että mä kaipaan sitten kunnon liikenteet ja kunnon lennonjohdon ja silleen niin kuin asiallisemman kokonaisuuden, jota sitten siellä kuitenkaan tarjolla, vaikka en yhtään dissaa niitä ihmisiä, jotka siellä
johtajina, enkä dissaa niitä ihmisiä, jotka lentää siellä, mutta kuitenkin kun amatöörit lentää, niin amatöörit ohjaa, niin se aiheuttaa omia haasteitaan, joita mä en sitten ole ihan. Mutta sitten jos mä pääsen ohjaamaan liikennettä, niin varmaan sitten striimaan tai ainakin teen videoita siitä, kun mä en ole johdan. Ja tulee olemaan jepää olla. Siis saattaa olla, että mieli muuttuukin. Ja muuta. Mulla on myös se, että mä en tunne oloani täysin kotoisaksi lentää oikein ihmisen asena. Koska mun operointi nyt on kuitenkin vielä vasta tuulesta temmattua osin tässä kuin tässä. Mutta saattaa olla, jossain vaiheessa asia muuttuukin, ja siis tällä hetkellä tosiaan mulla on se, että mulla ei ole varaa noihin ajankohtaisiin lentokarttoihin, niin sekin tietysti vaikuttaa siihen, että tällä hetkellä on avoeroin lähdös puolesta. Paitsi tällaisia jenkkihyppiä tosiaan voi tehdä, koska jenkkien olla. Milloin striimi kysytään, vastaa please, vasta tekstilläkin, mutta tässä striimi viikolla yksi, mutta toki todella hyvin kettu laskeutui, sanoo maestro. Toivottavasti kettu nähtäisiin muissa live-striimeissä, miksei ei videoissakin jo ihan varmaan näyttää kettua poistakin. Ihan gaileva leikki. En vaan positiivista. Kiitos. Mut joo, siinä kysymyksiä YouTube-kommenteista. Edes muuten päin. Juuri päivitys asiasta paransi tilanteen, että mä pääsinkin lennolla, koska niin tosiaan te, jotka katsotte tätä YouTube-striimin, niin ei nähnytkään sitä, kun mä kirjoitin striimissä, että hei, tää toimi, ennustaa, ei onnistu. Päivitin livenä näyttöajurit, mikä ei välttämättä ollut se kaikkein paras idea. Ibu. Okay.
Crashed. Ei oo mikään. The remainder, koska jos tää kaatuu nyt, vaikka siinä vaiheessa kun me tullaan laskuun, niin sit tää kyllä tää. Kiinni. Mut joo, itse asiassa mä mietin tossa että mulla on tää on tosi miellyttävä kone lentää, mutta selkeästi tässä on vielä jotain bugeja. Fuel flow. Sen takia se muuten ei laske sitä. Ei pysty laskemaan per dest data. Okay. Do that. F. Rog. Ota tätä. Hän hajua. Joo, tietysti me voidaan katsoa mitä. Sillä me saadaan joten. Mitä? ODTV. Temperature 24.4. Winds 160. Kyllä. 29. Vaihtelee. Whatever. Cool. Weather observed. Ei se muuten KDTV olekaan Detroit, Fort Worth, Dallas, Fort Worth. Mä en muista sanoa siinä live-streamissä vai niin kuin aikaisemmin vai siinä uudessa, mikä tulee tähän, mutta Detroit kautta Wayne. Siin 20 000 fuel. Foorumeilla tässä tosiaan ei oo fuel flowta. Olisi vaarallista, jos me lennetäisi joku pitkä reissu ja me oltaisi ylipainoisia laskeutuneita. Mä en usko, että me ollaan. Onko niin vähän polttoaine? Tosi paljon polttoainetta, niin ei voitaisiin laskeutua ennen kuin me ollaan kulutettu tietty määrä polttoainetta. Ja sit jos käytetään polttoainetta, niin se on. Building.
Zero fuel flow. VIP. Tietysti se toi kehittäjä, että joo, että ärsyttävä bugi, jonka se on korjannut jo kerran siinä Flight Factorin 50 tähän. Jos mä... Okei, se on... vielä vaiheessa... Jarruttelin sitä. Alko nyt... Top of the... Katso, mikä on meidän OLS Capture. Great Metropolitan. Nolla. ILS 20. Yksilö. Tähän on kaksi tuo. On. Kaksota kymmenen. Nyt on. Vissi ero. Gyrdsi. Ei.
Jul. Wonder. Mielenkiintoista. Tämä muuten meni automaattisesti. Tarkoittaako tämä sitä, että kun me ollaan hita, kun tätä kehutaan, että järjestelmä realistiset, tarkoittaakohan se sitä, että tämä kone, kun rupeaa automaattisesti tekee tätä laskeutumista, tarkoittaakohan sitä, että oikeastikin, koska muissa mallinnuksissa on joutunut käsin tekeessä. Angle. G. Tuohon jo. Joo. Tuntuu, täytyy sanoa, että jos laskeutuminen sujuu, niin sujuu, niin tämä saattaa hyvinkin tuo hyvin. Hetkinen. Pahus mä muuten. Malli on väärin. Clear. Vieristä sen. Ei kun nyt. On. Clear kautta. Poistelijasta. Pitäisi olla.
sitä ja vetäisemällä ylöspäin, niin saa takaisin tuohon viiva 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 piste. Ja sen toimima. Ah, mä haluan tän takaisin. Takaisin monitoroituun muodin. Väärä nappi ei toimi. Fucked it up. Yeah. Valit. Katsokaa kaikki. Aft. Duai. Because I'm managing my team. Autopilot mode. Oh. Push a select turn. Oh? Cool. Push me. Okei. Okay. Joo, tiedän, että toimii. Miten mä teen sen? Okei. Okay. Yes, okei. Okay. Entä sää? Jos on varmaan kuin 2D-paneeli, niin ei voi painaa kahteen. Paniikki ja katastrofi. Ja tää näköjään tulee tosi siististi. Taas tulee kauheita vauhtia alas, mutta silti pitää... Kivosti. Kierroksen ehkä. Ron. Darcy.
hyvin. Tai siis korkeus. This is unelos. This, eli väärää robot. Tietis kaksi lehteä jo käytössä. Elikkä permission requested and approved. Mut joo, huomaa, että tää on vähän eri ajatuksella tehty tää. Että silmäkarkki pois. Sitten kaikki tommosia optioita löytyy. Se oli se 2985. Niin joo, mulla on ihan eri suunta. Voimme jäljellä sinne ääniin, ei mitään. Jeroi tuo hyvin alas. Belt.
Armiet vetoin arvois. Ihan se erikoista. Erillisen säätutkan kapteenille Pylsaan lugarina, mutta ei. Spoiler. Jälkeen. Ja kaikkea se haluaisi, kun en mä osaa oikeasti. Tämä on kuulemma semmonen, että jos tätä lentää oikeasti niin kuin realistisesti, pitäisi lukea ne Airbusin operaatiomanuskat 1000 sivua. Ja jossain. Pyörähdysten aikana myös jarrutetaan vauhdit aika. Mahtuu jotain. Edes pysy estona. Right. Kieltämättä vastaa, että ei hinku.
kaksi erillistä autopilottikoodia, jotka pyörii, että... Yes. Tämä asetus on. Opemus. Tän tyhmää. Musta on taas kerran. Otetaan myöhemmin. Kaikki. Kartasta. PCB. Ei, meillä on väärä. Väärä. Noni. Sen verran etäällä, että... Rikoista. Eles. Joo, me ollaan sen verran etäällä, että onneksi... ...ohjasti. Linkin, että mihin tää on viemässä meitä. Kategori kolmosen. Ja periaatteessa voi loppuna. Käsin. Tarpeettoman osin meidät laskeutumisen mennyt muotteista. Rekkään paras tapa olla laskeutumatta tyylikkäästi on se, että joutuu tää kiirettä. Ja 3D. Niin sit tää hyötyy, jos tää laskenta edelleen sama näkyy. Niin, mut me ollaan jo... Joo. Tarpeettoman... Pientä sähläystä, mutta on niin pientä sähläystä, ettei niin... Kyllä, jossa... High slope.
yhteydessä. Yes. Siellähän se kitorata jo on. Vähän doon. Vähässä lasi. Pakuun. High slope capture. Ruin. Minimums. Tiedän miksi mulla... Ei. Vai onko se normaalia vaan? Acceptable landing, hei, sehän on hyvä. Hei, acceptable landing, se oli ylivoimaisesti paras laskeutuminen. Tän plugarin aikana. Drag fan. Oli siinä. Ei. Pitkästä aikaa ihan asiallinen laskeutuminen. Ei tarvi arvotella, missä on keskikohta. Tasan keskellä. Tutkija.
Toi vektori kattoo. Geetit. Geetsä. Tuolla on deltoja. Mennään sinne. Katon. Ihan varma, mä muistan miten noi on täysin korrekti. Pallot sydämi, en mä muista, tiedän että Hobbit. Olas Airfront se tossa ja sitten on joku Airfront puoliksi terminaali. KLM, joka on... on deltoja, mennään deltojen. Mitä? Pienen APU:n käynnisten standardi. Odööri. Bileet heik. Rexford. Rexfani. Ekal. Pöytös. Valoja. Moi. Jörn. Perillä ollaan. Terminal power available, joten... Ja se olisi vähän niin kuin siinä. Mä jätän tähän modöörit paikalle ihan sen takia, että
toimii noin jarrutuulettimet seuraaville. Sitten olisi niin kuin... Kiitokset katsojille. Kiitokset myös niille, jotka eivät katsoneet, koska ne ei kuulaneet kiitoksia. Se on heidän häpeänsä. En minä syyllistä heitä mistä. Mutta se on sitten sellaista, että jos katson, niin kiitoksia tai saa ne, mutta ei kuule. Tän. Me olemme Detroitissa. Palaamme asioihin. Olemme kerralla tosiaan ensi viikolla ehkä tää striimiä, mutta tässä kiteltäen.